on ruti ja rante. Kyllä liikkuva itta, onpa se jäänyt vähän hakkauksessa. Voi! Onpa jäämä, ei. Liikkuuko ne vai? Onpa se hakkaukseen, se on pikkusen alakisa. No, nyt tää yrittää. No niin, nyt siinä lautta lähti. Viimeinen lautta tästä meidän laivojen välistä saatiin irti. Nyt se törmää kohta noihin puuhin. No, siitä se kääntää ja siitä se sitten jatkaa matkan jotakin vaiheessa tuonne merenempään. Näin, siitä lähtee. Viimeiset jäät täältä alusten välistä. No, toki niitä voi tulla lisää sitten tuota ylä, jotta tuonne, mutta katsotaan, jos vesi nousee, niin noustaan, kun mennäänkö huomenna tuon rantaan kiinni, laituri kiinni. No niin, vieläkö lähteekö ne siitä katki? Ei lähe katkia, se on sen verran jäykkä. Ruutia ranteessa. Vieläkin. No niin, ja näin saatiin tätä Crescenton sivut tyhjäksi. Ja siinä nyt on laakonkin, jos se pysyy siinä. Vieläkin se on aika pysy. No huomiseen mennä kyllä se nousi. Jos paljon siitä saadaan sitten vedettyä ylös ja lähdetään päästään kesäpaikalle. Tämmösiä on täällä tout, täällä jäätikö murjehtiolla tappia. Today. Jäälautat liikkuu. Mitä sitä Mikko sitten, nämä on menneet talven jäitä sitten. Voi voi, tullekohan meillä ikävänä. Ei taida tulla. Mä lähdet tekemään puroja tänne vai? Joo, puron tekku. Hyvä, siellä se menee törmää tuonne. Siellä se törmäsi tuonne toisiin jäi. Hyvä on tuul, kyllä käse nyt siitä. Sinäkin saat vettyä laivaa sitten melkein rattaan, nää saat sen kiinni. Noniin. Kaiken näköisiä nämä aina aiheuttaa pieniä offensiiveja. Noniin, hyvä. No, näin katellaan ja jatketaan kevään tulu. Ne niin jäänsä, kun mullahan ne on varpaat kun kas. Meni saappaaseen. No niin, siitä saatiin se jäälata pois. Siinä se nyt on merelle menossa. Eikä mulla kastunut kuin toinen jalka. Aika hyvin. Se oli niin tuolla pitkä. Oli se sen verran paksu, kun se oli katveessa sillä tuolla. Kyllä nyt tuuli kääntää, niin katsotaan miten pysyy meidän laakomme nyt paikalla. Tätä mitään kiristä, tätä köyttä, tätä. Joo, tätä ulkopuolikä. Joo, täällä on laakokin vieläkin aika pystyssä, niin jo. Joo. Siinä laakokin ruttii sen, kun no, tuuli on vielä navakka, jopa me pysyyttä. Oi, oi, puotaako. Voi voi, nyt pitää lähteä kiristää pateista, joo. Siellä se on menossa, menkö sinne.